luokka, kolmas alkuerä lähtö. Numero 28, Janne Hiltunen, Leppävirta Racing Team, koneurakointi Ford. Eskos numero 29, Heikki Tapanen, Kastuan urheiluautolla, Tikke Racing. Peukki Otaen numero 32, Mika Antinaho, Kastuan urheiluautolla, Tunnelvalvely Racing. PNP numero 33, Juho Uttunen, Kuopion urheiluautolla, Team V8, Oldsmobile. Numero 34, Mikko Raasu, Jiroisten moottorikerho Ford. Eskos numero 35, Petri Häyrinen, Suonenjoen urheiluautolla, Peräkylä. Ford numero 37, Joni Oja. Kastuan urheiluautolla Kituperä Racing. KT39 Henri Liimatainen Kastuan urheiluautolla Herkka Racing. Lippu heilattaa ja sieltä lähtee Hiltusen Janne todella hienosti tuosta ykkösradalta koneen kuljettaja Leppävirralta. Koneurakointi Ford, koneurakointi Juhan Hiltunen K. Vaurakauden louhinta, Kosken louhinta, Mareport-kirjapaino tuolta Varkaudesta. www.vesa.tirkkonen.fi osamyynti AF Tuomo Savolainen Vaahtoville Matti Possu Appiukko Ihana Emäntä ja Pikku Iita elikkä näin kaksi Kasin Hiltusen johdolla ollaan siellä menossa sitten numero 32 Mika Antinaho PSA Antinaho on noita Karstulan Unelmavävy Racingin kuljettajia ajaa tuolla Temarilla siinä kakkospaikalla ja neljän nousullahan tästä sitten mennään, kun numero 35 Petri Häyrinen Suonenjoen urheiluautolla Peräkylä Fordilla on siinä seuraavana. Häyrinen laskee siinä menemään ja V8 Oldsi polkee siinä todella tyylikkäästi kuudentena, anteeksi seitsemäntenä tässä vaiheessa. 35 Petri Häyrinen koneista ja Suonenjoelta, Vaajasalmelta Peräkylä Ford, PV Motors Autohuolto, Teemu Laitinen, Savon autopalvelu, noita yhteistyökumppaneita hänellä. Näin kärki on tulossa jo varikkokaaressa. Kahta kierrosta ajetaan, vasta finaaleissa siirrytään kolmeen kierrokseen. Ja kyllähän sieltä tullaan Hiltusen Jannen johdolla. Hiltunen ykkösenä sitten numero 35, Petri Häyrinen numero 32, Mika Antinaho ja numero 29, Heikki Kapanen. Karstulan kaveri oli tuo nelonen. Ojanen, Pakarinen, Vihavainen, Ronkanen ja Hakkarainen ja sieltä lähtee Joni Ojanen Kastuan urheiluautolla Kituperä Racing Boardilla hienosti oikein tupla V:llä kirjoitettuna J.P. Pakarinen Vesannon urheiluautoilijat siinä seuraavana Pakarisen Juha-Pekka automaatioasentaja Karttulasta Itikka Racing Masta ehdottomasti kiitos kotiväelle Jorgin Korjaamo ja kilpailija numero 15 Vilppi lähtö eli numero 15 Kai Vihavainen Vilppi lähtö maaliin saapuneista viimeinen. Tosiaan tuo J.P. Pakarinen ehdottomasti kiitos kotiväelle Jorgin Korjaamo Pakarinen jakeen ja Rautakodin Rautajuntan Oy. Kiitos pappa mummu, ukki mummi ja monet muut kun siellä numero 15 Vilppi lähdön ottanut Vihavainen laskee kakkosena ja mitä? Siellä miehet rymistelee keskenään, kyllä siellä nyt 112 Kimmo Ronkanen kuitenkin pitää tuota jatkopaikkaa, mutta Vihavainen, joka otti Vilppi lähdön, hän on maaliin saapuneista viimeinen, yrittää tietysti loppuun saakka, sehän ei tarkoita, jos Vilppi lähtö tulee, että pitää keskeyttää tai muuta vastaavaa, silloin ajetaan kyllä ihan täysillä, koska sehän saattaa tietää vaikka jatkopaikkaa, kun 112 musta valkoinen kilpailija 112 Kimmo Ronkanen Suonenjoen urheiluautolla hämäräjoukkarit Opel musta valkoinen ja päälle ajo Rokkaselle musta valkoinen ja näin tästä lähdöstä Joni Ojanen ja sitten 112 Kimmo Ronkanen menevät jatkoon. Elikkä jälleen kerran voisi sitä vanhaa sanontaa käyttää, että paukut kovenevat kun entisellä mummolla, kun päästään tosiaan tuonne semifinaalitaisteluihin. Näin turvalippu alhaalla, viimeinen välierä lähtö 20, Pohjakekurje, Vasko Markkanen, Ojanen, Kapanen, Pohjola. Lippu heilattaa, sieltä lähtee numero 18, Jani Pekurinen, Juvan urheiluautoilijat.
todella hienosti tuolla nätillä sinivalkoisella ajokilla. Pohjan Paavo on menossa siellä kakkospaikalla ja sitten numero 37 kolmantena, eli numero 37 Joni Ojanen laskee kolmantena menemään. Ja kun sieltä kärkipaikalta meinaa Pekurinen pyörähtää, siinä eli rahtaa kyllä lusikallinen housuun, sen verran saattaa kaveri säikähtää, kun meinaa mennä niin sanotusti yli tuo hänen sladinsa. Pohjan Paavo on siinä kakkospaikalla, kolmantena vääntää Joni Ojanen tietysti, eli tässä on tuo kolmen kärki ja sitten Heikki Kapanen siinä seuraavana, jos oikein muistan, niin tuo Kapasen Hessu on postinjakaja ammatiltaan, kyllä, Heikki, postinjakaja Jyväskylästä, Vikke Racing, Pösö, Vikke, Jenni, Jokkiskuva, Vikke Racing ja Pictures.fi. Uskoisin, että tämäkin kisa vedetään purkkiin ja siellä varmasti tuolla netissä, muun muassa Jokkisnetin mainioilla sivuilla on yleensä noita yhteystietolomakkeita oikein viimeisen päälle tai yhteystietoja, että voi tilata noita kuvia ja muutamassa kisassa olen sanonut ihan kilpailijoiden terveisenä, että en tiedä sitten, että onko siinä jotain tekijänoikeushommia, mutta hirveän moni on puhunut, että voi kun olisi sellaisia henkilökuvia, niin sellaisia, mistä näkisi vähän tuttuja naamoja, niin niitähän me tilattaisiin, kun tästä lähdöstä Pekurinen, Pohja, Kapanen ja sitten Ojanen jatkoon. Hiltunen, Pekurinen, Kokkonen, Närhi, Ojanen, Lohilahti, Antinaho ja Mykkänen painavat jo siellä isoa kovaa. Janne Hiltunen, Leppävirta Racing Team, koneurakointi, Ford Escort. Ja ei kun 121 selälleen. Antti Kokkonen, Kuopion urheiluautolla, Seitti tiimi Mazdalla heittää siinä selälleen. Ja näin numero 65, Oiva Lohilahti, taitaa saada siitä mustavalkoisen kiilaamisesta. Ja näin painetaan menemään ja siellä raikuvien aplodien kanssa Kokkonen nousee hyvävoimaisena autosta pois. Siellä on ja musta lippu numerolle 65 kiilaaminen. Musta lippu numerolle 65 Oiva Lohilahti kiilaaminen. Elikkä Oivan ajot on sitten siltä osin ajettu. Numero 28 Hiltunen siinä ykkösenä, numero 18 Pekurinen kakkosena, he ovat kiinni A-finaalipaikassa. Kun kilpailija on kaatanut, niin missään nimessä kypärää ja kauluria ei oteta pois, vaan ne otetaan pois vasta tuolla Konneveden sairaankuljetuksen ajoneuvossa. Siellä sitten katsotaan, ettei mitään kaularankavammoja ole tullut. Auto katsastetaan, jos sillä jatketaan. Toivottavasti tuo auto saataisiin pyörilleen, sillä menee niin sanotusti veripäähän. Olkaapa sitten pää alaspäin siellä puoli tuntia, niin menee kyllä äkkiä tosiaan veripäähän ja kaatokyyti lähtee sieltä varmaan hakemaan tuolta kuljettajaa hetken päästä pois, kun tästä lähdöstä tosiaan 28 Hiltunen ja 18 Pekurinen A-finaaliin, sitten 3-2 Mika Antinaho ja 2 Joukonärhi B-finaali ja 2 seuraavaa sitten vielä tuonne sijoituslähtöön.